Tänään pelaan Emergency Hamburgia. Ja se on hyvä peli, mutta älkää ihmetelkö, jos vähän lagaa, nimittäin minä pelaan puhelimella. Ja Fortnite on isolla koollakin jo 1986. Ne on vähän kipeänä nyt, niin no niin, mä päätän tekemässä tätä. Pidätä. Ja on poliisi kais. Mä en oo mitään poliisia. Ja mennään. Mä tiedän mikä tää on. Niin, eli joo. Me mennään tänään ryöstämään tämä serveri. Mikäs kunkaan nyt? Serveri. Noniin, täältä mennään näin. Toivottavasti poliiseja ei tule. Mitä minä en haluaisi poliisia missään nimessä. Menen tänne ja tämä kanava on vähän yhteisössä Aira Aguan kanssa. Menkääpä tilaamaan Aira Agua ja laittakaa keurot päälle. Sillä on vähän semmosia Miraculous Edit-tapaisia videoita, niin kannattaa se mennä tilaamaan. Se on aika hyvä kanava. Se on oikein Nyt Aira Agua puhuu. Okei, no mun kanavalle ei hirveästi tilaa, koska mä vasta aloitin. Mulla on 2 videota. Että niinku Miraculous Edittäjä on. Ja sit mä aion myöhemmin tehdä Miraculous-peleistäkin videoita. Ja sitten kaikkia semmosia dubbausvideoita ja vähän niinku... Mä oon aika hyvä äänittämään jotakin hahmoja. Esimerkiksi Pollen ja At your service, my queen. Tai vaikka Chloe. Pollen, bye bye. Niin, Romi on aika hyvä äänittämäänkin sillä ei kun siis Aira Agua. Ja Aira Agua oikein nimi on Rami siis. Aivan, no. Ramilla oli vanha kanava, jonka nimi oli Rami. Mutta sen puhelin meni rikki jollain tavalla. Se varmaan se tippui lattialle. Se on totta. Ja ei saa kiusata. Nimittäin Rami on poika. Ei saa kiusata Ramia, jos se tykkää katsoa Miraculousista. Okei. Missä nyt on se dealer tässä? Kommentit ei oo käyt. Tarvii ainakin uuden auton. Mutta tykkään tästä. Ainakin päivänä. Tilastot. No niin, tästä mennään pelaamaan. Aikaisemminkin tätä vähän pelannut, niin jos on takaa vinkkejä, tai en mä tiedä, onko mulla kommentteja, koska mä oon ihan uusi täällä. Mä oon ihan uusi täällä. Mä oon ihan uusi. Niin, mä oon aika uusi sitten. Niin, mä haluaisin katsoa kommentit. Mä en tiedä, kun Rami, ei kun Aira Aguakin on sanonut, mutta menkää tilaamaan Aira Agua. Lähti pohjis. Käykää tilaamassa Aira Agua. Hän on hyvä tubettaja. Tästä mennään nyt näin. Mitä? No ainakin sai tuokosta. Katsonko tuolta joku tuolla. Ootteko se hän jäänyt tuon vähän huono juna alle siis. Mä kun oon jäänyt sinne, mä joudun 5 minä odottaa. Tai mua haittaa, jos pikkunen tulipalo. Joo. Pikkunen. Mä en tiennyt tätä, Attention please. Attention please. Fire has been reported in the building. Please leave immediately by the nearest No en pysty!
Nyt menemään pois. 5 tarkoittaa, 5 tarkoittaa. Auttakaa. Näette te mut? Okei. Bitte räumen Sie das Gebäude. Ein Feuer ist ausgebrochen. Voitko nyt mennä? Attention, please. Attention, please. Essential. Fire has been reported in the building. Please leave immediately by the nearest exit. Oikeesti auttakaa. Ja. Oikeesti please. Saas uuden laajan, kato. Miten? 4 tilaajaa. Miten minä saan tilaajaa? No, en mä tiedä. Okei, Aira kun ansa uuden tilaajan.